otan sieltä videon. Koska miksipäs ei. Nyt mä otan meikkaamaan. Mä tein semmosen et ei oo ihan niinku kokonaan, se on semmonen basic. Jutut tonne. Ja samalla katson, onko mulla kaikki vaatteet mukana. Nyt mä menen syömään aamupalaa. Nyt me ollaan sisterin kanssa juna-asemalla lähdössä Vaasaan. Mä mä nyt mainostan tässä mun kanavaa, mutta menkää seuraa mun Venluu-kanavaa, koska mä en voi tehdä täältä reissusta vlogia sinne, vaikka mä haluaisin, koska mun puhelimessa ei ole tarpeeksi tallennustilaa, niin harmittavasti en voi tehdä sinne nyt videota. Mutta siellä on toinen reissuvlogi, jonka voitte mennä katsoa, jos ette ole kattonut. Kiitos! Nyt me päästiin junaan. Ja nyt matka jatkuu junalla kohti Vaasaa. Se lähtee varmaan, tai se lähtee 4 minuutin päästä tämä juna. Ja kestää merkitasan tunnin. Nyt saavuttiin Vaasaan. Joo. Nyt me ollaan Vaasassa. Noi, ja tässä on meidän... Nyt me päästiin tänne. Nyt me päästiin meidän huoneeseen ja me ollaan Hotelli Royalissa. Ja nyt room tour. Elikkä tässä on jotakin tällaisia juttuja. Tässä on joku... Mikä täällä on? Tässä on joku kaappi. Joo, siellä on valo. Joo. Oli. Sitten tässä on joku tollanen. Joo. Siinä voi istua. Tässä on tällaisia. Sitten tässä on tällainen tanko. Täällä on oikein henkarit ja kaikki. Joo, ja tää voi ottaa pohkea. Ja sitten tuolla on vessa. Sen saa tosta auki. Se on sellainen niin vedettävä. Sitten tässä on peili. Joo, hieno. Sitten... Ota. Noin. Älä niin läheltä kuvaa. Oikeesti. Sitten sä et osaa kuvata. Niin, tässä on sitten niinku
meidän äitin sänky. Tossa on mun sänky. Tuolla on tollanen hieno pöytä. Ei oo kyllä hieno. Tässä on sitten tällainen TV. Tässä on tällainen hieno taulu. Roskis. En tiedä mikä tää on. Se on joku ovi. Sitten tässä on tällainen hieno setutti. Tässä mulla on sitten veikkaa. Hieno juttu siinä. Sitten tässä on mä nukun. Joo. Sitten tässä on meidän sänky. Koska No, meikä nukkuu sitten niinku. laita siihen ykköselle. Älä... No, osaatko sä? Osaan. Joo. Joo. Sitten täällä on joku roskis. Joo, ja tältä se näyttää. Oli hyvä, on hyvä huone. Mut me ei oikein osattu melkein tulla tänne. Tää on vähän tyhmässä kerroksessa, tää on kakkoskerroksessa. Lokkosessa täällä ei ole mikään niinku hieno maisema. No, en mä nyt tiedä, onko mikään hirveän hieno, mutta jos katsoo tästä, niin ei ole mikään hirveän hieno, mutta no, Joo. parempi kuin mitään. Kiva näköinen vessa. Suihkuja. Kaikki. Se on lämmin lattia. Nyt me lähdetään kirpparille. Nyt me mennään Kompoliina kirppikselle. Ja parille. Meillä on kirpparilla. Huvenna meni jonnekin tonne. Mä jään yksin tänne jonnekin. Mulla on se tavoitteessa. Sikahan se tuolla. Siinä sä oot. Siinä sä oot. Kattoo maalausjuttuja. Tällaisen neulaan. Ne ei älytä mitään. Mä löysin lapun, mutta mä en saa lapukua. Toi ihan hulluna niihin. Tällaisen. Joo, miksi mä näytin kokonaan? Tällaisen neuleen. Toi sopii. Tai niinku on tälleen, mutta mä laitan sen nyt tälleen. Joo, tälleen. Tää sopii mulle ihan sika hyvin. Tää on ihan super iso tää kirppari. Niin on. Eihän se ole nyt mitään. Meillä on ihan sikakova nälkä. Mulla on tää, mä koitin niinku, mulla oli 2. Se toinen ei. Mut tää. Joo, nyt tulee pikkuinen est. Elikkä mä ostin niinku tällaisia 4 € sellaisen saveria, ja siellä on noin paljon noita vaihtopäitä. Joo. Sitten kirpparilta siis, ja jotkut oli niinku silleen uusia. Et se on oikein itse kauppakin. Sitten tällainen taulupohja, koska tykkään maalata, niin tarvitsen taulupohjallisia. Sitten tällaisen. Tää oli 3 €. Tää on ihan super pehmeä. Joo, niin tää on niinku mun meikkipöydän niinku tuolille. Tällainen kiva istumajuttu. Sitten euron korostustusseen. Keltainen ja pinkki. Niinku oikeesti euron. Äiti, älä nyt tuu. Älä nyt tuu tähän. Kuvaa. Joo. Sitten tällainen 9 € neule. Tää oli ihan sikakiva, niin kuin mä näytinkin siellä. Joo. Ja sitten viimeinen, eli tällainen 1,5 € maksava ananas. Tällainen Kyttilä. kynttilä. Mennään syömään. Hesään. Oli hyvää ruokaa. Nam nam. Sano muista. Me mennään normaaliin. Go to normal. Oltiin äsken normaalissa ja nyt me tultiin pikkukkiin karkkikaupassa. Siis kattokaa paljon täällä on karkkia. Ja hyvän näköisiä muuten. Nyt me ollaan menossa jonnekin. Ja mä maistan näitä, mitä mä ostin normaalista. Ja se on Oreo Sticks. No näyttää niin herkulliselta. Niin näyttää. Noin vaan jotenkin euro. What? On niinku paketeissa. Joo. Mä saan maistaa tollasta. Saa. Saan. Ostakaa näitä. Nam nam. Ois väkää lasit. No on just ihan sikahienot. Ne sopii mulle ihan sikavia. No ai Kun on jaa. kesälasit. On kyllä mahtavat. Laitetaan nenäkoruun, mihin saa vaihtaa. Me vaihdetaan varmaan tänään. Ja sitten
2 paria korvapuroja on 6 euroa. Mä en tiedä minkälaiset korvat mä haluaisin täältä. Niin, mä otan tällaiset. Joko mä ottaisin tällaiset. Basic. Ne sopii mulle, hei. Tai sitten tällaiset. Joo. Mä otan varmaan tää. Mä otan tällaisen, niin nenäkoriin sitten. Nää. Mä otan tollasen. Vähän huonosti näkyy. Sittenkin nää, koska Tällaiset kaikilla on. korvikset sitten. Älä puhu mun päälle. Niin kaikilla on tällaiset, niin mä otin tällaiset kultaiset ja sitten meidän otti hopeat ja sitten nämä. Me käytiin äsken Ritualsissa ja me kuorittiin kädet. Tuntui ihan sikakivalta oikeesti nyt. Ihan superkivalta. Ero on pullalla ja pikkusiskalla. No. Pulla ei kilju, kun suihkusta tulee jääkylmää vettä. No ai jaa. Mistä tietää, että banaani on saunassa? No. Sen kuoret ovat pukuhuoneessa. Mä nyt mökötän täällä nurkassa. Mä jaato ihan sikakiveltä. Nyt jo. Mökätes. Nyt varustin meidän puhelimen. Bad. Mutta mulla on loppunut rahat. Joo. Tulin vaan ilmoittamaan tämän asian teille. Meillä on Tigerissa ja mä ostin tuolta suomalaisesta kynän. Nyt me tultiin kaupasta. Tai Ja nyt kaupoilta. kaupoilta ja nyt me tehdään osteista. Mä näytän No niin, nyt näytetään mitä me ostettiin. Ja mistä. lattialla. Joo. Mä ostin, no näitä te näitte jo, näitä oreoita, niinku näitä oreo-juttuja normaalista. Mä oon sikahyviä. Joo. Mä ostin tällaisen, mikä tää 0 kalorista tollasen juoman. Tää on ihan super hyvä. normaalista. Sano mistä se on. Sitten mä ostin Salesta, tai siis äiti osti tällaisen iltapalaksi tänne hotellille, koska ei mennä mihinkään syömään enää. Tällaisen tonnikalopasta mä laitin Salesta. Ja äitäs mä tämmösen kanakakopatongin. Salesta kanssa. Nam. On hyvä. Sitten normaalista tällaisen, kun mennään kahdelle keikalle, tai siis mä menen yhdelle keikalle, tai menen kahdelle keikalle, niin tällaisen glitter stickin hiuksiin tai naamaan normaalisti. Sitten mä ostin tämmösen normaalisti sellaisen rasvan. Mä en tiedä. Mä en niinku osaa avata sanottanut. Tollasen rasvan Tämmösen kuitenkin. Tää oli euro 80 normaalista. Sano mistä tämmönen ne pieni. on nää? Mä sanoin! Ai jaa. Tämmönen pieni rasva. Sitten mä ostin tällaisen, tällaisen C-vitamiini, tällaisen paketin, missä on niinku, Mä näyttää tän rasvan. mäkin näytän tän. Tää on ihan super söpöä. Tällaisen. Täällä on niinku näitä silmänautuslappuja, niinku tähän. Koska mulla on loppu. 5 on. 5 euroa normaalista. Tää on tää rasva, tää pieni. Tämmönen tosi söpö. Joo. Ihan super rasva. Sitten mä ostin normaalista näitä kuivattuja persikoita ja kuivattuja ananaksia. Ne on sikahyviä ananakset. Tämä on hyviä, mutta mä en oo maistanut vielä näitä. Niin saa vähän testaa. Mä ostin Tigerista tällaisen 5 euron. tällaisen 5 euron vihkon. Minkä? 5 euron vihkon. Sitten mä ostin tällaisen Tovikiksistä. Tää on tää Elfin eyelineri. Ja sit mä ostin vielä tällaisen toisen eyelinerin, koska miksipäs. Sitten mulla on vielä täällä tällainen sieltä Salesta kans. Tällainen vuohenjuusto pesto patonki. Nää on vissiin sikahyviä.
tollasen. Ja sitten normaalissa saman tän, mut vaan eri maku. Se on vaan niinku saman väristä, mutta se on niinku eri maku. Tän saman normaalissa. Se on sika hyvää. Sitten mä ostin itselleni tällaisen ripsipiiman. Nää on normaalista. Mä en muista kyllä maksaa. Ja sitten Joo. tällaisen smoothie jutun. Sitten... Ei niitä saa. Miksi? Onks täyttänyt se pullo jo? Sitten mä ostin tällaisen, tai siis äiti osti tällaisen 4 euron Mulla on sama. juomapullon salille. Hieno. Sitten tällaisen äiti osti, eikö minä ostin? Mä ostin normaalista tällaisen korealaisen kasvonaamion, koska ajateltiin laittaa kasvonaamion tänään. Mä ostin lisää tätä Elfin Primeria, koska mulla taas loppu. 13 € oli toi. Sitten 9 euron bronzer. Kiksistä molemmat Elfin. Niin kuin näkyy, mä oon sika hyviä. Mulla on nää molemmat loppu, niin oli vähän pakko ostaa taas. Sitten me ostettiin nämä korvikset ja nämä nenäkorut. Joo. Ja sitten siihen kylkeen vielä tällainen puhdistusainein näihin. Niin. Ja Ootan nyt. Niin tällaiset. Mä oon sika hienot nää ja sitten tollanen. ja sitten vielä En muista. normaalista vähän kaikkea. Mä en muista mistä noi korvikset ja noi oli sitten, että joo. Meillä on vielä vähän juttuja. Tällainen kasvonaamio, Gartnerin kasvonaamio, joka laitan tänään illalla Ei ollut mitään. ihanan saunan ja kylvyn jälkeen. Ja sitten normaalista tällainen. Ai toi kasvonaamio oli normaalista. Sitten tällainen kulmakynä normaalista. Sitten, näytitkö sä tätä? Joo, meillä on nämä samat. Samat tällaiset smoothiet iltapalalle kanssa. Kaikki nuo syötävät jutut oli samasta paikasta ja iltapalalle. Sitten tää oli se kynä, minkä mä ostin tuolta suomalaisesta. Tai 5 €. Oho. Ja sitten 5. tällainen sydän. Tällainen glitterijuttu. Ihana. Tää on niin hieno. Mä otan tän tohon mun reppuun. Tää on tosi ihan tämmönen glitterinen. Niin. Kattokaa meidän, kattokaa meidän kynsiä muuten. Wow. Mullakin on Shine Bright Like a Diamond glitteri mun kynsissä. Mulle. Joo, ei oo. Ajattelin, että mä testaan näitä mun käteen. Mulla on 2. Ostin Joo. 2. Me nyt kuvataan tästä teille kivaa kontenttia tässä. Mä testaan näitä. Tää on siis tällainen tää pää. Millainen? Uima. Mä testaan sitä nyt mun käteen. Ne tuossa sika hyvältä nää kuivatut nämä. Bro! Kattokaa. Persikkaa. Saanko mä yhden? Tässä on 2 kiinni. Nom! Se on sika hyvää. Tää Persikka. Kuivattu persikka. Se on ihan on niinku... ihan superhyvää. Tää on ihan niinku karkkia. Nam. Lisää. Mä ostin oikeesti näitä huomaa lisää. Nää on parhaita. Sitten mä testaan tää Elfin, jos mä saan tän vaan auki. Siis, jos mua tekee mieli karkkia, niin mä otan vitsi näitä. Ne on ihan parhaita. Ne on saakeli hyviä. Ostakaa näitä todellakin normaalista. What is happening? Ne on oikeesti ihan niinku karkkia. Ne on ihan sika pehmeitä ja makeita vähän. Vaikka ei oo. On tällainen tää. Mun ääni ei ole mitään, se piti ihan hassusti. Niin menikin. Mä testaan nyt. Ne oli vaan 1,80 €. Tossa on se eka, mitä mä testasin. Tää on nyt tää Elfin. Siis mitä? Elfin on ehkä parempi. Tai näyttää jollain paremmalta. Mä en tiedä onko siis. Mun mielestä näitä. Täältä näyttää paremmalta. Joo. Ja mulla ei tainnut olla mitään muuta. Terve.
Äiti ostoi mulle tällaisen. Huonetuoksun. Tällaisen haikulaventeli. Joo. Sitten mä ostin äsken näitä. Ne on ihan hassun muotoisia. Niin no, ootteko tällaisia. Mutta joo, ihan hyviä, mutta vähän kovia. Ja sitten mulla oli nää loppu. Näitä. Tossa on lisää. Venla vaihtaa. Nyt Venla vaihtaa menoa. Vähän kyllä jänskettää. Mä osaan kyllä, ainakin uskon näin. Mä toivon ovi, siinä on vähän häiritty toi ovi. Tää on hauska tää ovi. Tuollainen ovi. Niin. Kiitos. Noniin. Me vaihdetaan. Otetaan nyt tällä. Tai joku tällainen. Ja sitten me vaihdetaan tää. Noin. Varos sun silmiä muuten. Ei kun. Ota ne. Laita siihen. Niin. Vähän tällaista. Vähän se kloorilta. Vähän se niinku... Kloorilta. Niin kloorilta. Ihan niinku uima-aaltoilla. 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 Tää on vähän huono valo. Hei, älä mene kauemmas! Bro, mä en osaa. Ujuma. Niin. Älä pelkää. Oikeesti älä pelkää. Mä pelottaa. Musta tulee mulla joku nenätyyppi. Noniin. Älä näytä koko ajan. Älä. Ui, anteeksi. Antenni. Vielä lisää. Nyt mä suikutan itse tähän. Se on vaan sitä juttua. Säikein tuota. Mennään lukea sen semmoinen hunti. Pitkän ajan jälkeen. Mulla on nyt ripsi on. Siis toi on ihan niinku... Huonosti kiinni. Ja liian niinku pieni. Niin. Mutta mä en tiedä, onko sit... Katsotaan jos huomenna ottaisi jostain. Mulla on sit niinku... Otettu näitä... Tälle. Niin, mä en tiedä. Sulla on se tossa. Melkein. Niin. Mä menen noin 2 menee uimaan, mutta mä en pysty. Niin, mä menen vaan kattoo sen, minkälainen paikka on ja silleen. Nyt mä menen suihkuun, mä otin mun ja pesen mun meikit pois ja sellaiset. Kun oli 2 meitä tonne uimaan ja saunaan. Voisin kyllä itsekin halunnut mennä, mutta ei pysty. Niin mä menen nyt sitten suihkuun tänne hotellihuoneeseen. Nyt on vielä tavarat ja nyt mä menen hissille tonne kerros ylemmäs. Niin. Nyt mä menen tonne huoneeseen, mikä on tuolla. Nyt mä kävelen sinne. Se auki. Eipä tietenkään. No nyt se aukesi se ovi. Sitten tuossa on meidän huone. Ja nyt mä menen sinne. Ja nyt mä pääsen suihkuun. Toi ovi jää tuolla ärsyttävästi auki, mutta se menee itsestään kiinni. Mutta... Mä yritän kävellä niinku edestakaisin. Nyt se menee kiinni toi ovi tuolla hastusta. Ihan hassu. Nyt mä saan mennä suihkuun. Vihdoin. Kun en mä jaksa. Mun piti kävellä tuolla edestakaisin just äsken. Voi Jeesus soiko. Suihkusta ja nyt mä aloitan siis mä aloitan skincarein ja ne, mutta ennen sitä mä joudun ottaa tän mun nenäkorun. Eikä mulla on tässä. Soi. Niin mä joudun ottaa sen pois. Tai niinku se tippuu. Mut mä saan sen kiinni.
tossa suihkus. Mä en ole toivottavasti takaisin. Että joo. Eikä vielä skincarea, koska me laitetaan nää kasvulaamet tänään. Valmis vielä, mutta mä laitan noin kasvulaamet tänään, niin en mä ehkä laita teikään vielä, mutta vaan odottaa, että ne tulee tänne huoneeseen. Ja 2. Mä tässä välissä putsata mun meikit perseeseen, koska siis mun naama on tällä hetkellä niin vois ehkä putsata mun meikit pois. Mä ootan, että noin 2 tulee tuolta suihkusta ja saunasta. Niin menee varmaan ikuisuus. Menen nukkumaan, joten hyvää yötä. Hyvää huomenta. Me ollaan nyt herätty täällä. Ja nyt me herättiin 20:09. Ja nyt me mennään tonne. Puetaan ja mennään aamupalalle. Nyt me mennään aamupalalle. Mä vaihdoin vaatteet. Mulla on eri paita kuin eilen. Mulla on nämä samat farkut, koska mulla on muita mukana. Ja sitten tää 5 € paita. Juu, ihan kauhean aika. Tässä on meidän ruoka, äitin ruoka ja mun. Nyt me saatiin syötyä ja oli hyvä aamupala ja nyt mennään hissillä kakkoskerrokseen. Nyt me alettiin meikkaamaan. Joo, mä laitan nää korvikset. What? Nämä. Korvaan. Mä oon niin innoissani näistä, koska mä oon etsinyt näitä ihan sikakauan. Kaikki tietää nää. Kaikilla on nää. Hengitätkö siihen peiliin? En missään tapauksessa. Vois mä koittaa sitä sun bronzeria, koska kato. No sä voit käyttää tätä vanhaa. Joo. Tarkoitinkin, että sitä vanhaa. Au! Ne sulle ei oo niin tarkkaa työtä, niin mä oon nyt tässä. No ei enää oo tarkkaa. Niin. Mitä vaan välillä tuot tästä livahtaa. Mä näytän tolleen vaan, mitä mä käytän. Mä nyt ihan hemmetin vaalealta tällä hetkellä. Jep. Siis kato. Mikään ei onnistu. Joo, mä en tiedä miksi mulla on kiire johonkin. Eikö niin on? Koska mitä luulta tää vuonna 12? Mitä kello on? Eikö se ole 10:30? Mut silti mulla on joku kiire, mä en tiedä miksi. Voi joku sanoa mulle, että ei oo kiire. Sano mulle. Sano! No ei oo.
No niin. Nyt mä... Onko sulla jotain ripsaria tonne alaripsiin? Oho, 3 ääri. Saanko mä lainaa? Että et painaako? Ei, mutta siis kauan. Sitä... Tätä. Tää on tää. Nyt vielä tekee uuden meikin. Se meni vähän pilalle se ensimmäinen. Vähän. Joo, vähän. Kyllä se toisella kerralla menee hyvin. Nyt mä laitan vähän toiveliin. Se seuraava. Niin. Voin kuvata sua tästä peilin kautta. Sun meikki oli sitä mieltä, että sun pitää tehdä semmonen ohutta semmonen. Eli se tarkoittaa, että mulla on aika paljon meikkiä. No siis sun meikki oli sitä mieltä. Sun meikki oli sitä mieltä, en minä. Ollaan täällä kaupoilla normaalissa tietty. Joo, ollaan unohdettu kuva, mutta ollaan nyt täällä. Oltiin normaalista. Ja me mennään New Yorkiin yhtäkkiä, okei. New Yorkiin, se on tossa noin. Tossa. Mennään siihen. Oltiin tuolta New Yorkista. Ja nyt me mennään tonne Kiina Tricothan, joo. Ja mä ostin 3 euron aurinkolasit. Sama. Ja sitten neulaan toivosti. Siis etitään nyt koko ajan näihin, et sais vaihtaa, mutta ei löydy. Me käytiin jossakin kaupassa, mistä me ostettiin nenäkorut. Löytyi Nealle titaaninen ja mulle kultainen vähän tavallinen regnas. Me saatiin syötyä ja tultiin nyt pois sieltä. Ja juu, täällä on ihan sikakylmä. Mutta joo, oli ihan hyvää ruokaa, mutta ei ollut niin paljon valikoimaa, mitä yleensä Raksissa on. Mutta joo. Me ollaan täällä hotellin alakerrassa pelaamassa ja nyt tää Tymä lähtee. Miksi sä puhut noin hiljaa?
Nyt me ollaan juna-asemalla odottamassa junaa. Tää herkutellaan. Se on tällaisia. Joo, ja meillä lähtee niinku 7:06 juna, ja kello on pian 5:30. What? Niin nyt, Jonossa. me tultiin nyt junaan, koska me saatiin tulla tänne. Niin me odotetaan täällä varmaan aika kauan, että tää lähtee. No, mutta ainakin ollaan valmiina jonossa. Joo. Ja sitten tää matka kestää tasan 50 minuuttia. Nyt Ei edes kauan. Ei edes tunnia. Herran aika. Piti vielä näyttää, että mä sain uudet puhelinpuolet. Noin ihan superhienot. Niin on. Mulla on siis iPhone 12 valkoinen. Niin kattokaa näitä, wow. Mä oon kauan halunnut näitä oikeesti. Ja tuolla on tollanen. Vähän hirveä. Tää on paras Red Bull ikinä. Tää on siis tää mustikka. Ei oo hyvää. Anna mun maista. Ne maista. Se on hyvä. Se on maailman parasta. En kyllä maista. Saavuttiin Seinäjoelle ja nyt me tultiin hakemaan. Nyt mennään Kotiin. Tää video taisi olla tässä. Ja kun ei oikein enää jaksa kuvata mitään, kun on ihan töttöröö. Niin. Mutta niin. Kiitos kun katsoitte videon. Tykätkää videosta, tilatkaa mun kanavaa. Ja laittakaa kelloilmoitukset päälle, ettei missään uusia videoita. Mutta tältä erää se olisi moikka!